Tervetuloa tänne Suomenlahdelle. Tänään olisi luvassa meritaimenjahti. Aamu on alkanut suht rapsakas kelis. Täällä oli selvästi pakkasen puolella, kun 3 astetta pakkasta on niin läpit ja kaikki ihan sika jäässä, mutta aurinko paistaa, tulee varmasti lämmittää meitä kohta. Tästä on aika mielenkiintoinen päivä. Tämä on ensimmäinen syksy, kun mulla on ollut tällainen vene käytössä. Ja mä oon nyt kolunnut aika ahkerasti tätä pääkaupunkiseudun rannikkoa. Ja me ollaan aika hyvin onnistuttu, että kaloja on löytynyt. Jotka seuraa Instagramissa tietää, että on ollut myös aika paljon epäonneakin. Yksi kala on saanut rantautettua ja onko 7 päässyt karkuun. Pitää tarkistaa, mä en muista ihan varmasti 7 vai 6. Ja kuitenkin tosi paljon on päässyt karkuun. Mutta positiivista kuitenkin me ollaan löydetty niitä kaloja ja siksi me ollaan aika luottavainen, että tänäänkin saattaa tapahtua. Tai keli on ainakin ihan sika hyvä. Nyt kun on tässä lokakuun lopussa ja marraskuun lähestyy, vedet on jo tosi kylmiä, niin meidän tämän päivän taktiikkaa on vetää vähän zigzaggia niinku ihan rannikosta, sit käydä tosi ulkona ja sit vähän hakee, että missä ne kalat on. Et Välisaaristossa ollaan nyt tosi hyvin onnistuttu, mutta sit viime reissulle esim. Ihan ulkoa nappas tosi hyvä kala kiinni. Mä veikkaan, että ne isommat saattaa olla siellä ison veden äärellä vieläkin ennen kuin tulee sinne ihan superkylmät kelit. Mä kerron vähän tarkemmin tässä videon aikana, että mitä oivalluksia mä oon tällainen suhteen saanut tässä tehokkaan lokakuun aikana. Mut nyt luetaan hommia. Aurinko nousee kovaa vauhtia, kalat herää eloa. Tässä on syksyn mittaan tullut sellaisia huomioita tehtyä, että oikeastaan kaikki kalat on ottanut niinku suoraan kelaukseen. Mä kyllä teen paljon stoppeja niinku kesken kelauksen, varmaan 2-3 stoppia ja sellaista sekunnin. Mutta ei oo niinku pysäytykseen täällä tullut vielä tärppejä. Itse asiassa Kokkolassa mulla oli vajotukseen tosi kiva tärppi. Se on sellainen iso kivi, niin tuli kivat pyörteet, kuohu löi siihen. Ja mä heitin sen kiven yli. Sitten mä kelasin näin aika rivakkaa vauhtia sen kiven ohi ja sitten se oli just sen kiven ohi siinä pyörteet, mihin ne pyörteet ja kuohut iski. Niin sitten mä annoin se sinne vajoon ja sieltä se nappasi kiinni. No sekin otti sitten tärpistä heti pari pomppua ja pääsi irti. Mutta joo, suoraan kelaukseen on kaikki kalat tänä syksyn ottanut, että se on ollut merkille pantavaa. Oli kans yksi sellainen vähän niinku poikkeava tapahtuma, että kallio pohjalta otti. Kun yleensä puhutaan just tällainen kivikkoinen, rakkoleväinen, niinku just se, mistä taimenet tykkää, niin just se tän kauden isoin, mikä oli kiinni, niin se nappasi ihan sellaisen kallio pohjalta, just mistä ei niinku kartta tai satelliitissa näkynyt mitään kiviä tai hiekkapohjaa tai rakkolevää siinä. Et se oli ihan sileet kallioita, sinne kalliot muodosti sellaisia ihme onkaloita. Ja se oli ainakin kiva saada kala sieltä, niin sit se loi niinku luottoa, että pitää sellaisiakin paikkoja kouluta enemmän. Ja sit kun mentiin tarkemmin katselemaan sitä pohjaa, niin vaikka se oli ihan tasainen kallio, siinä meni sellainen ihme tumma, joku sammal tai joku vesikasvillisuus. Siellä saattaa olla safkaa sit mitä ne poimii. Tällaisia huomioita on tullut. Onko teillä ollut jotain poikkeavia kokemuksia tähän valtavirtataimon kalastukseen tai jotain sitten huomioita? Ai, koukut on ottanut kyllä damagea. Pitää vaihtaa tää. Meitsi ei anna enää yhtään mahista kyllä noille kaloille ainakaan varusteiden puolesta. Jos joku tyrää, niin sit se on minä, mun väsyttelytaide tai joku. Nyt mä pidän kyllä huolen siitä, että koukut on terävinä, jarru on ok, siima on kondiksessa. Mulla on tällaisia jotain Berkeleyn just noiden muutaman karkuutuksen jälkeen, niin mä päätin hankkia ihan uuden koukkumallin. En tiedä. Koukuissa ei todellakaan ole vikaan. Oli siis mä käytän noita BKK-koukkuja aikaisemmin. Ja ne on kyllähän törkeän hyviä, mutta vähän jotain mentaalimuutoksia, että saadaan aivot nollattua ja tulee sellainen luottavainen fiilis taas. Pieniä muutoksia pitää aina tehdä. Eikö se näin ole? Pakko kyllä sanoa, että nyt jännittää. Tai jos seuraava kala, kun se on kiinni, niin mun pulssi tulee olemaan oikeasti ihan maksimaalisissa lukemissa. Tää on muuten vähän ottanut osumaa tää mun ottivekkuli. Muutamia kiviä lennellyt. Mä aina laitan tällaista UV-liimaa. Mä tiedän auttaako se ehkä sen suojaa, ettei se lähde purkaantua siitä. Mutta sekin aina lähtee sitten irti, kun se kopahtaa kallioon. No,
En mä tiedä, kyllä ainakin tähän mennessä toiminut. Ei noi haittaa mitään tuollaiset pienet jäljet. Viime reissulla löydettiin 3 kalaa, kaikki pääsi irti. Mulla oli vielä yksi tosi hyvä kala kiinni. Nyt on hyvä. Nyt on hyvä taimen kiinni. Ota haavi vaan. Se on ehkä kirvelevin karkuutus, mitä mulla on ollut niinku ikinä. Oli tosi hyvän kokoinen taimen. Sitten kun tietää vielä karkuutushistoriaa, mitä nyt on ollut, niin oikeesti mulla on oikeesti huono olo nyt. Nyt pitää oikeesti kyllä keräillä hetki. Mä en tiedä miten mä tästä nää nousen tänään. Voi vittu. Tää on kalastus. Ja sitä edellisellä reissulla mä karkuutin 3 kalaa. Ui, nyt on hyvä. Oi. Ei. Vähän ristiriitaiset fiilikset, kun kaloja on niinku löytynyt, mutta sitten ne on kaikki päässyt karkuun. Kyllä se syö miestä. Nyt ollaan ostettu uutta koukkua, on uutta vapaa. Katsotaan, josko ne nyt pysyis kiinni. Mä oon ottanut myös sellaisen taktiikan käyttöön, että mulla on jarru semi niinku kireellä. Ja sit kun se kala tarttuu, niin mä koitan heti löysää sen. Et sellaista kokeillaan. Mulla on ollut aikaisemmin vaan jarru niinku pelkästään löysällä. Ja sitten, no... Mä tiedän, että moni käyttää sitä ja se toimii, että se nyt ei se ole mistään näistä välineistä kiinni. Toveri meritaimen kalastaa tietysti sen fiiliksen, että ei hitto, tääkin on hyvän näköinen paikka. Miten tässä ei mukaan ollut kalaa? Tollasia fiiliksiä tulee niinku tosi paljon päivän aikana. Taaskin on niinku sellainen spotti, että miten tässä ei mukaan ollut kalaa. Ei niitä vaan niin paljon vissiin. Mutta tällaista on. Pitää vaan kivikko kivikon perää ja matalikon perää koluta ja mennä eteenpäin. Ja toivoa, että jossain kolossa se Tamu taimen venailee. Joo, kyllä se ennuste piti paikkaansa. Tuo rupee tuulahtelemaan aika kovaakin jo Maalaisjoen saaren suojassa. Vitsi! Mä näin sen tärpin. Mä näin sen, se otti ihan tossa kiinni. Holy Laitetaan viehätä testaa uusiksi. Downsetaan pikkasen, laitetaan vähän pienempi viehe. Laitetaan tollanen luomu-oliivi. Mä sain tän itse asiassa Viron reissusta tuliaiseksi. Siellä lukee mun nimikin, Otto. Joo, otti niinku ihan veneen vierestä. Mä tein aina yleensä heiton lopuksi niinku joku 4 metrin päässä veneestä kunnon vajotuksen. Et jos sieltä seuraa joku, niin saattaa laukasta sen iskun. Ja nyt ekan kerran se toimi, se kävi niin. Ja mä näin se otti ihan just siinä 4 metrin päässä vierestä. Ja musta tuntuu, että se otti niinku sivusta, että se otti tästä vieheen rungosta kiinni, että se ei ottanut koukkuun, kun se pääsi saman tien irti. Mä niinku tunsin sen kopauksen ja sit se lähti irti. Ja se näytti ihan just, että se olisi tullut sivusuunnasta ja vaan syönyt näin poikittain sen. Joten meillä on hyvä chance, me voidaan saada se uusiksi vielä. Käydään kokeilemaan.
Näitte se tonne. Huhhuh. Se oli hyvä kala. Ei tää oikeesti todellista. Kaikkien karkuutusten jälkeen nyt tulee tosi tärppejä vielä. Toikin oli ihan veneen vieressä. Eka, mä heitin just tuohon kärkeen, missä kala oli. Mä kelasin ihan veneen viereen. Heitto oli periaatteessa loppu. Oli niinku ihan pari metriä enää jäljellä. Sitten kun me ruvettiin olla jo niin veneen kanssa matalas, niin mä rupesin kattoo tosta niinku pohjaan vähän toiseen suuntaan. Sitten mä nostan mun pään tälleen ja katon sitä viehettä. Niin se on kunnossa sit pyörtää. Et mä mietin, että okei, mistä kannoin voi joutua, että oliko se kala vai välillä, kun nostaa tuollaisen vähän isomman viehen, niin siitä tulee sellainen loiskahdus. Mä mietin, että olikohan se tosta vieheestä. Tai tää paikka heiton suoraan samaan kohtaan. Mä näen veneen vieressä pyörteet. Näen sen kalan taas. Se oli hyvä kala, se oli parempi kala kuin se aikaisempi. Toi oli selvästi mitallinen ainakin. Vaikea nyt sen tarkemmin sanoa, mutta se oli kyllä ihan kunnon fisu. Oi voi. Joo, mä siirrän itteni taas tuohon tuulen yläpuolelle ja annan taas valua koko ton spotin läpi. Pakko kalastaa se uusiksi. Kyllä meidän pakko saada jotain. Siis oikeesti, nyt rupeaa olemaan vähän niinku tosi epätoivoinen fiilis. Mutta kaloi taas löytyy, niin 2 kalaa jo tähän mennessä. Kala. Oi. Ei oo hirveen iso. Ota haavi vaan. Se on se takana. Nopea. Tulee jo. No nyt. Ui vittu. Ei. Noniin, ota vaan. Yes! Nice! Nice. Sieltä se tuli. Rasva evällinen pikku. No, on toi 40. Otetaan se näytille. Hieno kala. Ai että. Pistetään kaveri mäkkiin. Varmaan 4 femma. Hieno kala. Lähti ku ohjus. Iso kivi tippu selästä. Vaikka ei toi iso kala ollut, mutta kyllä se lämmittää mieltä. Niin monta karkuutusta ja nollareissua nyt ollut. Ai että. Tuli jo se fiilis, että näinkö tässä taas käy, että ei tuu saalista. Ja ilta oli kääntymässä jo lopun puolelle tai päivä ja sit se iski sieltä. Vähän rupesi vettä sataa ja tuuli yltyi, oli ikävä olo ja sit miettis, että ei taas tässä käydään. Sieltä se tuli. Tällaista kalastus on ylä- ja alamäki. Sen takia tätä jaksaa tehdä, että pysyy mielenkiinto yllä. Mut tosi iso kiitos, että katsoit videon tänne asti ja ei muuta kuin nähdään seuraavassa. Se on moro!